Kuusamo, kulttuurien kainaloon. Kainurilla Kuusamo, ja kun matka tehnyt on. Kainurilla Kuusamo, torilla me silloin tavataan. Kainurilla Kuusamo. Noniin, se oli Tukkijätkien Kainurilla Kuusamo. Sitten meillä on tullut ylös eduskunnasta terveisiä. Se, että eikö tähän kaukaa, eli Tuomo Hänen ja tuo terveiset sieltä Helsingistä Katjamäeltä. Olepa hyvä tuo. No niin, arvoisa iltapäivää, arvoisa toriyleisö. Upea tulla tämmöiseen tilaisuuteen. Tässä on pitkin matkaa kuullut tuolta radiosta näitä uutisia, että miten täällä porukka kasaantuu. Ja sen kun Jukka on saanut aikaiseksi ihan